6.10. Nurmeksessa King Kong Karhula, sun ensimmäinen FCF-mestaruuspuolustus, ja kuka on vastassa? Kuka on sua vastassa? It's the Canadian Rebel Starbuck, you son of a bitch. You monkey-assed son of a bitch! Ja sä oot onnekas poika, joo! Uusi FCF-mestari ensimmäistä kertaa sun urallas! 7 vuoden ajan sä oot painanut, tää on sun ensimmäinen mestaruus. Onneksi olkoon! Mutta tiedä se, King Kong! Että Nurmeksessa, Pielisareena, 60. Karjalan turpakäräjät! Sinun turpa on se, joka käräjää! Ja sinun vyösi lähtee sun vyötäröisiltäs tälle miehelle tässä näin! Nelinkertainen Suomen mestari, tuleva 5-kertainen FCF Suomen vapaapainin, ammattipainin, wrestlingin mestari! 60. Karjalan turpa käräjät. Sha! Sha! Sha!